pistettä. Suomi kohtaa puolivälierässä huomenna Espanja. Se, nämä isot joukkueet aina parantaa yleensä. Ne, ketkä sitten sinne finaaliin menee, niin ne yleensä tässä niin kuin vaiheessa turnausta niin kuin nostaa jo koko ajan tasoaan. Ja se on aina kysymysmerkki, mutta onhan potentiaali hurja ja kestomenestyjä. Kyllä me lähdetään nöyrin mieliin ihan miettimättä sitä, että kuinka hyvä Espanja siellä on. Että, haaste on iso. Nyt Suomi on yhä isomman haasteen edessä, kun huomenna vastaan tulee hallitseva maailmanmestari Espanja. Susijengin katseet kääntyvät puolivälierään heti Kroatian voiton jälkeen. Kyllä se on sellainen juttu, että se näkyy tuolla kentällä, että tämä joukkue, tässä on tätä Last Dancea ja tässä on uutta ruukia, niin nämä haluaa pelata näitä pelejä. Että se ehkä se niin kuin suuri juttu tällä hetkellä on se, että me päässään vieläkin pelaamaan tällä kokoonpanolla jatkamaan tätä turnausta ja nauttimaan siitä, että juhlitaan ja mietitään, mitä on saavutettu, niin sitten joskus myöhemmin. Sitten kun me ollaan done, niin sitten voi miettiä taaksepäin, mitä me ollaan tehty. Että tässä on vielä pelattavissa ja me ollaan vielä turnauksessa ja katsotaan, mihin saakka me päästään. Mutta mulla on iso luotto, että me päästään loppuun saakka ja me mennään sinne.